Moikka moi! Tervetuloa Pieni pala elämää -jakson pariin. Ja nyt ollaankin tämmöisissä talvisissa tunnelmissa Oulussa Nallikarissa. Ja lunta tupruttaa ja vieressä on mulla tämä jakson vieras Pasi Leinonen. Morjesta, morjesta. Tervetuloa. Kiitos, kiitos kutsusta. Pasi, sä oot mielenkiintoinen tyyppi. Meillä on historiaa sillain yhteistä, että työelämästä. Ja sitten sä oot psyykkisenä valmentajana ollut mulle, kun opiskelit noin 3 vuotta sitten tervahiihtoprojektissa, eikö vaan? Joo, kyllä. Pitää paikka. Ja sitten mä näin nyt tuolla Facebookissa sitten semmoinen kuin tukikoutsi Leiska. Niin mä heti, että mitä tää mies nyt touhuaa, ja mä oon aina tykännyt sun persoonasta, ja sä oot kyllä oikeasti omalla alalla, kerroit kohta sitä enemmän, niin lähtiin sitä syventyä, niin mä löysin tosi mielenkiintoista settiä, mitä sä nyt oot kehitellyt siitä kohta myöhemmin sitten, niin ihan sen takia mä halusin sut kuitenkin tähän ohjelmaan. Kerro, mikä sä oot koulutukseltas ja työhistoriaa vähän, ja mennään sitten siihen jännään juttuun, mistä mä puhuin tuossa. No niin. Työhistoria on tosiaan, niin kuin sanoitkin, että meilläkin on vähän yhteistä historiaa kertynyt, niin siellä lastensuojeluhommissa on ollut erinäköisissä rooleissa se yli 10 vuotta varmaan yhteensä. Ja monenlaista on siellä saanut touhuta nuorten ja perheiden ja tukihenkilöhommia ollut, sitten ollut perhetyötä ja sitten tosiaan laitoksessa siellä lastensuojeluhommissa, siellä on pisin pätkä mulla varmaan työurasta niin sanotusti, jos voi sanoa. Ja sitten ollut Kastellin urheilulukiolla ollut psyykkisenä valmentajana pikkupätkä. Ja sitten niitä on tehnyt tuolla harrastusmielessäkin myös tuolla Kärppien muutamassa junnujoukkueessa. 16-vuotiaita ja sitä vanhempia. Että paljon on saanut nuorten kanssa tuota touhuilla ja sehän on. En tiedä mistä syystä, mutta itsellä on aina ollut mukava tuota nuorten kanssa touhuilla ja heitä olla jeesailla. Sillä mennään vieläkin. Se on se nuorissa oikeasti se tulevaisuus. Hei, kerro nyt sun koulutukset. Oota, mä vaan nukkuu, kun se on ollut niin pitkä litania niitä. Ei vaikka se on hyvä asia vaan, mutta kerropa. Aivan siis huippu. Tuolle juteltiin ennen tätä nauhoitusta, niin mitä kouluja olet käynyt? Mitä kirjoja olet lukenut? No, kirjoja on tullut luettua vaikka mitä, mutta kasvatustieteiden maisteri on semmoinen korkein koulutus, jos näin voi sanoa. Joo. Ja sitten on psyykkisen valmennuksen kursseja ja koulutuksia ja liikunta-alan tuo tutkinto on ja mitäs vielä. Hierontapuoleen koulutukseen on käynyt ja silloin varmaan ihan ensimmäinen taitaa olla raksapuoleen perustutkinnon, mitä on käynyt. Eli vasarakin pysyy käessä. On se joskus pysynyt, en tiedä pysyykö enää. mutta joo, semmoisia on. Ja sitten tosiaan monenlaista sitten ihan, että oppii lisää mielenkiintoisia juttuja, niin monenlaisia valmennuksia ja podcasteja tykkää kuunnella. Ja monenlaista, että tykkää kehittää ja haastaa itseä sitten tuolla tavalla. Joo, ja se on aina sitten asiakkaiden hyvä. Mennäänkö siihen, kun mä tuossa alussa sanoin, että semmoisen mielenkiintoisen jutun näin siellä Facebookissa. Eli oot nyt aloittanut toiminnan tämmöisen kuin Tukikoutsi Leiska, joo. Tukikoutsi Leiska, eikö mahtava nimi? Mitä Tukikoutsi Leiska tekee? Tukikoutsi Leiska just tuonne nuorten pariin pyrkii menneen jeesailemaan heitä erinäköisissä haasteissa. Ja no, nimensä mukaisesti niin tukemaan heitä siellä, mikä se tarve sitten ikinä onkaan, että onko esimerkiksi vaikka onko urheileva nuori ja tarvii sinne jotakin jeesiä, tai sitten tämmöinen ei-urheileva, että mikä ikinä se vaan onkaan semmoinen haaste tai mielen päällä jotakin juttua, mitä ei ole itse jostain syystä pystynyt ratkaisemaan, niin itse pystyy sitten omaa osaamisen ja oma intoni tuomaan sitten sen nuoren arkeen sitten sinne sitä oman osaamisen kautta, niin lähdetään tämmöistä vähän kokeilemaan ja testailemaan, että löytyisikö siellä hommaa tämmöiselle tyypille. Siis hommahan on ihan oikeasti tämän päivän paineet, some, ihan oikeasti kaikki tämmöiset, niin oman haasteensa, älä kamera lähde lentoon,
me ei katkaista tätä. Jos me kavotaan täältä yhtäkkiä, niin se, täällä on niin kova tuuli ja lumipyry, niin se on lähtenyt, mutta pysyy sen vielä. Niin, se, että asiakkaita on ja siis oikeasti nuoret tarvii tänä päivänä tukea ja sitten myös sitä psyykkistä tämmöistä valmennusta ja ihmistä, joka oikeasti tehnyt työnsä lastensuojelun parissa, koulutukset, mitä sulla on. Eli silloin mä haluan tuoda esille, että miksi mua hirveästi kiinnosti tämä sun juttu ja sinä ja sinut tuntevana vielä, että mennään syvemmälle. Eli sä teet ammatillisesti, että sä et ole pelkkä tukihenkilö, että me mennään nyt käymään teatterissa ja mitä on kuuluu ja dippadai, vaan sä lähdet sinne... Tärkeitä nuokin. Kyllä, ja sä lähdet sinne mielenkin myös nuoren juttuihin, että se itsetunto ja tämmöisten nostaminen kyllä, on sulle. Ne on tärkeitä ja niinhän ne on itse kelläkin, on sitä nuori tai leikki olevansa nuori, niin kuin me esimerkiksi. Ikinuori. kyllähän sitä sinnekin puolelle niin sanotusti, eli tuonne pääkopan sisälle, sinne mitä juttuja itse kelläkin pyörii, niin kyllä siellä. Ja sitten kun tietää nuoren, just kun on murrosikäinen, niin monenlaista miettimistä ja mihin mä lähden kouluun ja niin päin pois. Ja tulee painetta, just niin kuin säkin sanoit, että tulee somesta, tulee sitä, että nyt pitäisi olla tuommoinen ja tämmöinen ja tämmöiset vaatteet ja niin päin pois. Ja kaiken maailman muutkin paineet siihen päälle niin sinne sitten erinäköisillä konsteilla lähdetään sitten vähän sitä jokaisenkin nuoren arkea ja tilannetta purkaa, että missä ollaan ja mihin sitä kenties sitten haluttaisiin mennä. Tämä just lämmittää mun sydäntä, että itsekin lastensuojelutyötä tekevänä ihmisenä, että ja sitten myös elämäntavan muutoksissa niin kohtaan naisia, joilla on huono itsetunto, vaikka ei tarvitsisi olla niin kuin näin, niin se, että nuori ihminen ei käyttäisi energiansa negatiivisiin asioihin, hukkaisi sitä omaa elämäänsä siihen, että on päässä semmoinen mörkö, että mä en ole mikään, mä oon huono ja siitähän me voitaisiin käydä pitkät keskustelut ihan ammatillisesti, just se, että siellä voi lapsuudessa olla sellaisia juttuja, mitkä on teilannut sen, että siihen tarvii silloin sitä ammatillista just vähän näkökulmaa, että niitä saataisiin korjattua, niitä ajatusmalleja ja tämmöisiä, niin että ei menisi niin kuin se energia siihen huonouden miettimiseen ja siihen itsetuntoon niin kuin semmoiseen, koska voi että meillä on kaikille täällä tilaa ja kaikki on omalla tavallaan ihania ja mahtavia tyyppejä. Ja... Kyllä, ja sitten tuossa, kun nuo mitä sanoit, niin siihen lisäksi vielä voisi itse kyllä ehdottomasti heittää sen, että tavallaan vaikka se hankalaa välillä itselläkin, että mitä muut ajattelee, kun nämä teet noin tai noin, niin sinne myös sitten semmoista kannustusta ja tsemppausta ja myös sitten sitä nimenomaan sitä, että jos olet alkanut jostain syystä aattelemaan tuolla tyylillä, niin vähän perkataan sitä läpi niin sanotusti, no mistä se voisi johtua ja opetellaan siihen, että haistotetaan kakat niin sanotusti niille, mitä muut ajattelee siitä, että jos sä itse teet niitä tärkeitä juttuja, mitkä sulle on, eikä siitä ole haittaa sulle eikä muillekaan, niin niinpä. Sitten ei muuta kuin vaikka punaisella mene tekemään niitä hommia. Sitten. Kyllä. Tuo on just tärkeää, että niin kuin itsekin silloin, kun ensimmäinen kirja ilmestyi ja sitten oli ne suomilovet ja tuli sitä näkyvyyttä, niin huomasin, että oli aika herkillä jostakin somekeskustelusta ensin, mutta siis itsellä kuitenkin on se ajatusmaailma semmoinen, että so what, mä teen näitä juttuja, niin kuin näin, niin tuo some ja tämmöinen kanssa, niin tuo niin lähelle jotenkin liian helpolla sen lyttäämisen ja kiusaamisen ja kaikki semmoisen, niin ei ajatelta sitä. Sillä ihmisellä, joka toista systemaattisesti kiusaa, haukkuu, yrittää alentaa, niin sillä on itsellä jotakin semmoista, että se tarvitsisi tukikoutsi leiskaa elämäänsä. Esimerkiksi. Kyllä. Että näinhän se menee, että mentäs vaan ja tehtäs, että se on just se juttu, tiedätkö, missä säkin tässä oot ja kohta vähän kuvia ja tämmöisiä otetaan, niin saa ihan saljetisesti teet kärrypyörä ja kaikkea. Me ihan voitaisiin tässä tehdä vaikka, että käy mitä haluaa, niin me välillä jumpataan. Että tuohon vielä. Saa olemaan itsestään. Kyllä, just sitten, että tosiaan kun siihen vielä tuo, mitä sanoit viimeksi, niin että siihen kyllä lisää vielä sen että teet sinä niin tai näin, niin aina se joku siitä mielensä pahoittaa. Jonkun mielestä olet väärin. Niin, teet väärin ja eihän noin voi tehdä. Niin. Se varmaan kertoo sitten siitä, että se, joka niin sanoo, hän ei itse sitä jostakin syystä sitten uskalla tai pysty tai mitä ikinä, niin ei vaan sitten tee sitä. Niin. Kyllä sä voit sen tehdä. Kyllä, se
on just näin. Ja sinä ja minä. Sinä ja minä, niin, me voidaan tehdä ja vaikka kärrypyöriä ja mitä ikinä kyllä. vaan. Siis ihan huippu. Me tullaan sun kanssa tekemään yhteistyötä muutenkin tässä. Meillä kyllä, tuli kyllä. niin hyvät keskustelut ja ideat tuolla alkuhaastattelussa. Mutta nyt mä kiitän sua, että osallistuit ohjelmaan ja tulet tosiaan vierailemaan. Haluan näyttää teillekin katsojat ja teitäkin varmasti kiinnostaa se, että mitä tukikoutsi Leiska tulee tekemään tulevaisuudessa, että mihin suuntaan on mennyt ja toivon, että saat oikeasti asiakkaita ja ihmisille semmoisia kokemuksia, että niin kuin niillä pitää ollakin, että ne on oikeasti maailman parhaita tyyppejä, jokainen omalla tavalla. Niin, kyllä. Kiitos tosiaan, että sain tulla ja mahtavaa ja siitä se lähtee. Aivan huippu. Siitä se lähtee ja tosiaan ilolla. Ilo on se olla, niin kuin just alussakin puhuttiin, että kyllä se nuorten kanssa touhuilu on mukavaa. Niin, ja sitä, rennosti ja hauskasti. Kyllä. Otetaan vakavatkin asiat, mutta sitten se, että elämä on kuitenkin rentoa ja hauskaakin. No ainakin jos, meikäläisen kanssa jotakin juttuja tekee, niin kyllä se lähtökohtaisesti isossa roolissa se on se huumori ja tietynlainen semmoinen lepposuus. Mutta asiat otetaan tietenkin aina sitten tarpeen. Kamerakin ilmoittaa, että heitä sanotaan, että lopettakaa. Niin, Kiitos. Aletaan kuvailemaan ja kiitos teille, kun olitte mukana. Moi moi. Moro.